Joo, mä lupasin esitellä sitä tai käydä läpi vähän sitä laihdutusasiaa. Joten nyt mä kerron sen, mitä mä itse tiedän, tai ainakin mun omia kokemuksiani asian saralta. Sehän on aina silleen valitettavaa, koska sä et voi tietenkään olla absoluuttisen varma, että mikä treeni tai mikä ruokavalio toimii kenellekin. Niin mä en voi silleen luvata ihmeitä, mutta mä tiedän kuitenkin, että on toiminut mulle. Elikkä täytyy varmaan dissektoida tää homma kahteen osioon. Aloitetaan liikunnasta ja sen jälkeen ravinnosta, koska vaikkakin sulla on mahdollisuuksia saada hyviä tuloksia, tai ainakin näkyviä tuloksia, pelkästään nälkiinnyttämällä itseäsi, niin se ei ole kovin suositeltavaa, mulla on siitäkin kokemusta. Mutta se toisaalta käänteen kautta se auttaa mua myös tajuamaan, ettei laihduttaminen ole mikään kaukainen mahdoton juttu, millaisia juttuja sä näet vaan telkkarissa suurin pudottaja kautta mikäli menestystarinoissa, vaan enemmänkin se on oikeastaan sun oma tahtos ja kuinka pitkälle sä oot valmis menemään, että jos sä haluat sitä itse tarpeeksi, niin sulla ei ole mitään probleemaa sen saavuttamisessa. Mut sitähän ne ihmiset sanoo, että se on elinikäinen prokkis. Elikkä jos sä kerran sitoudut laihduttamaan, niin siinä vaiheessa on parempi varautua siihen, että sä joudut jatkaa sitä kurjaa liikuntaa. Mutta liikunnassa on se hyvä puoli, että no, sä tietysti jäät koukkuun siihen, mutta sit toisaalta taas sä nautit siitä enemmän, kun sun ei tarvii enää. Jos sä oot enemmän sinut omassa kehossa sit myöhemmin, niin sit silleen, tiiätsä. Niin ja siksi just sen takia mä oon niinku tavallaan ollut todella vastahakoinen heittää mitään laihdutusbriefiä. Mitään laihdutusbriefiä nettiin, koska sitähän vois tavallaan tietysti tuoda, no okei, nyt jaarittelut sikseen pian, mutta vois tietysti syyttää mua siitä, että mä oon antanut väärin ohjeita, kun tulee keripukki ja tukka lähtee ja puutostiloja tulee ja lihakset ja kaikki luut särkyy, ja kun ootte tehnyt vähän liiankin innokkaasti tai aihe pitänyt yllä turhan raakaa dieettiä. Mut mä ajattelin, että jos mä linkkaankin nää tonne Fitin puolelle kuvalaudalla, niin sit vois tavallaan synnyttää semmoista keskustelua sinne. Ok, mutta nyt siinä oli nyt tää esipuhe, niin lähdetään sillä liikunnalla liikenteeseen. Eli oletetaan nyt, että lähtöpaino olisi 130. Mulla ei ole tähän mitään niin kuin numbers crunchia tai matikkaa apunani, vaan miten mä sen aloitin, niin oli aina aamuyön pikkutunneilla, miten lieni, lähin semmoiselle 20 minuutin hölkälle. Ja sillä ei ollut mitään merkitystä silloin, että kuinka paljon se pystyi juoksemaan siitä. Mähän olin kumminkin tupakoinut runsaasti ja tupakoin edelleenkin runsaasti valitettavasti. Niin juokset sen verran kuin pystyt ja kävelet loput. Mutta tietysti olisi kiva, jos pystyisit joka kerta vähän pidemmälle. Kattoisit vaikka jotain valotolppia silleen, että juoksisit aina yhden pidemmälle. Ja siis oikeasti kyllä sä periaatteessa jo heti alussa pystyt juoksemaan sen koko matkan, mutta se kysyykin jotain täältä jo, mitä mulle ei ainakaan alussa ollut. Mä saatoin juosta ehkä yhden kolmasosan koko lenkistä. Ok, se juoksulenkki oli ensimmäinen asia. Ja sitten tietysti venyttely, se nyt on puolesta ja vastaan, mutta mä tykkäsin kyllä venytellä jo silloin ennen sitä suoritusta, niin kuin nimellisiä venytysliikkeitä, mitkä varmaan löytyy netistä. Joku stretching before jogging tai joku tämmönen. Ja vettä sun täytyy toki juoda, ehkä lasillinen ennen tai jotain. Mä jopa harrastin sitä, että mä join kupillisen kahvia ennen juoksulenkkiä tai puolisen kuppia kahvia, niin mä vähän heräsin siinä, istuin tietokoneen äärellä ja sit lähdin. En tiedä, onko hyvä vai huono ajatus. Hetki, tää nyt menee poukkoilemaan. Okei, se juoksulenkki. 20 minuutin juoksulenkki joka toinen päivä. Mä sanoisin, että maanantai, keskiviikko, perjantai näin aluksi lepäät viikonlopun. Koska aina jos ihminen tavallaan, jos sä haluat oikeuttaa itselle sen loman, totta kai siitä tulee syyllinen olo, sulla on selkeä tavoite koko ajan päässä ja sä haluat niinku edetä asiassa ja sit sua ahdistaa suunnattomasti pitää tauko. No joka kerta kun sä mietit sitä taukoa, niin ajattele se silleen, että se on A, osa sitä kuntoilua
Ja B, jos sä et lepää, niin sulla sä saatat pian olla kasvokkain paljon isomman tauon, koska sul, paljon isomman tauon kanssa, koska sulla on saattanut paikat hajota tai rasittua niin paljon, että sä et pystykään siihen enää. Mä oon syyllistynyt siihen virheeseen, että mä en pidä taukoja. Ja sit mä oon myös saanut kärsiä siitä. On tullut nilkkatuskia ja polvituskia ja siis kaikenlaisia epämääräisyyksiä on tullut, mitkä on sitten pakottanut mut lepäämään jopa useampia päiviä. Yes. Eli se juoksulenkki, jos suinkin mahdollista, niin teet sen kolmasti viikossa näin aluksi. Ja sitten kävelylenkkejä, jos se ei tunnu liian ekstriimiltä, niin saattaa olla, että jos sulla on mettää siinä läheltä jotain vähän syrjäisempää paikkaa, niin joku 40 minuuttia reipasta kävelyä. Sä voit laittaa se joko toiselle päivälle, esimerkiksi tiistai, torstai, lauantai, jos haluat. Tai sitten sä voit jopa tehdä se samana iltana. Mä en ole varma, että onko se sitten tavallaan niin kuin haitallista sille sun koko rutiinille ja safkameiningeille, koska sittenhän sä saatat jopa olla niin nälkäinen illalla, että ei uni tule. Mä oon ollut kohdakkain senkin ongelman kanssa. No mutta siinä oli juoksu, kävely. Alright. Sitten mulla oli myös sellainen alussa, että mä tein... Tää nyt saattaa olla tosi vaikea, koska ihmiset ei tiedä lähtötasoa, enkä mä voi neuvoa teitä silleen, että hajoaks teidän paikat vai ei. Mut mitä mä pystyin alussa tekemään oli 8 punnerusta x3. Ja mä tein niitä yleensä sen juoksulenkin joko ennen tai jälkeen. Edelleen fitnyymit voi korjata tässäkin asiassa, mutta ei siis punnerruksia ja vatsoja ehkä 3 x 15. Ja sitten jos oli jotkut nimelliset käsipainot, niin niillä vähän hukkin siinä kanssa. Se ei kato, alussa jos sä laihdutat, niin silloinhan sä et oikeastaan voi boostaa massaa, koska sittenhän sä näkisit tulokset ikävästi käänteisellä vaalla, koska sä joudut sillä tavalla kuitenkin, että jos sä laihdutat, niin sä et voi silloin oikein rupea syömään, mitä se lihasharjoittelu vaatisi. Mut mä otin lihasharjoittelun aina semmosena hikoillaan pois sitä ekstra rasvaa, eli mä en halunnutkaan kartuttaa lihasta silloin. Joo, katsotaas paljon kello on tässä vaiheessa. 8 minuuttia vierähtänyt, selvä. Niin että ne vatsat, punnerukset ja kaikki muu, niin fitil voi keskustella siitä, että onko se järkevää, mutta jos sä teet niitäkin vähän silleen, että sä saat hien pintaan, niin se on kaikki yleensä edullista sulle ja sun kuntoilun kannalta. Ok, kerrataas nyt. Oli niitä juoksulenkkejä ja kävelylenkkejä ja sitten punnerruksia, vatsoja ja käsipainomeininkiä. Sitten mulla oli tietysti myös toi pyörälenkki aina. Mut nyt rupee tulee mennä jo vähän silleen niinku hazardiin maastoon, että jos sä teet näitä kaikkia jatkuvasti, niin sul kyllä hajoaa paikat ja varmastikin joudut safkaamaan enemmän. Mut pyörälenkistä sen verran, että mä saatoin pyöräillä myös kauppaan ja takaisin, koska mulla kuitenkin on joku 14 kilsaa sinne kauppaan ja takaisin ainakin Hyvinkään keskustaan, niin mä saatoin joinain päivinä tehdä senkin. Niin sä voisit kuvitella rajoittavasti tai vuorottelevasti niitä liikuntamuotoja, niin silloin sä saat lepoa jossain toisella osa-alueella. Sori, että mä maiskutan koko ajan, mutta... Ja juokseminen on todella kurjaa, sen mä tiedän, sen aloittamisesta lähtien olen tiennyt, että se helpottuu kyllä ja sä saat pidemmän päälle siitä semmosen rushin, että sä haluat tehdä sitä toistekin. Mut se on alussa kurjaa ja mä en aio niinku valehdella sulle. Mä sanoisin, että ensimmäistä 4 kuukautta niin se ei kauheasti helpottanut ainakaan minulla. Mut koska mulla on se tupakointi tässä taustalla. Jos sulle ei oo, niin sä oot jo tosi vahvoilla ja tosi niinku... mua niin kuin paljon edellä siinä, koska sun kuitenkin, onkohan se nyt hapenottokyky vai mikä siinä, ainakin mulla se tuntuu ottavan tänne hengityselimiin, jos on tupakoinut runsaasti esimerkiksi sun ryyppyputken jälkeen, niin sit lähtee hölkälle. Alright, oiskohan tää nyt se kuntoiluvideo sitten tässä. Mä linkkaan sen sit tietysti fittiin siinä vaiheessa, kun se on valmis, mutta seuraavassa videossa sit vähän tosta ruokavaliosta ja muutenkin random ramblings ja lisää.